Okei, moro moro vaan kaikille sinne ruutujen toiselle puolelle. Nimi on Mikke ja mä toivotan teidät kaikki oikein lämpimästi tervetulleeksi seuraamaan pitkästä aikaa uutta jaksoa Pleikkari 3 Minecraftia, jossa yritetään saada kaikki mahdolliset trofit ja platinat ja kaikki semmoiset. Kyllä, juuri näin. Oh, siitä on hetki, kun tätä ollaan pelattu, mä muistin vastat, hei mä oon tätäkin joskus pelannut ja tämmönen oli joskus juttu. Niin mä ajattelin, että hei, mikä siinä pelataan lisää, mä ei ole ollut mitään sen tarkoituksenomaista välttämättä paussia tälläkään sarjalla. Se on tää meikäläisen perus unohdus ja sellainen tavallinen. Jos te mua yhtään tiedätte tai tunnette ja tai olette seurannut yhtään pidemmän aikaa, niin tiedätte, että tämä on harvinaisen toistuva tapa meikäläisellä. Ja joo, tässä pitää pikkusen nyt muistella, että mitä me ollaan viimeksi tehty ja mitä tässä olisi niin kuin nyt agendana sitten tehdä. Yö tulee, joten me varmaan lyödään tästä ensin sleepety sleep. Ja voitaisiin tehdä itse asiassa nyt sillä tavalla, että mennään ensinnäkin pois täältä kaikkien eläimien mylvinnästä, koska mä en jaksa sitä kuunnella välttämättä ihan 24/7. Niin hypätäänpä tänne PlayStation-valikkoon, kissa aivasti. Kaikki ok? Vissiin. Mennään tänne ne trophyihin. Ja katsellaan täältä vähän sitten, että mitä kaikkea meillä on vielä saamatta ja mitä me voitais ottaa tän päivän agendaksi sitten tavoittaa. Mutta otetaan sitten, me saadaan ladattua ne trophyt, niin tsekkataan. No, hei! Jaha. Totta kai kissa päätti nyt sitten oksentaa just kun mä aloitin kuvaamaan. Great. Mutta täältä me nyt sitten nähdään, että pitäs saada tää, kun siat lentävät, pitäs saada sialle satula ja hyppäähän se korkealta. Se nyt ei pitäs olla mikään niin maailman suurin haaste. Tätä me koitettiin silloin aiemmin ja tultiin siihen tulokseen, että tämän Pleikkari 3-minen render distance ei riitä siihen, että mä näkisin sitä luurankoa 50 metrin päästä. Joten siihen pitää keksiä sitten joku tosi hieno systeemi. Nyt se kissa etsii sitä, missä oksennus oli. Mä pyyhin sen, hei. Ei oo enää. Kaikki hyvin. All Gucci. Niin tähän pitäisi rakentaa joku aparaatti sitten, mikä pitäisi sen siellä se yrittää epätoivoisesti etsiä, mihin se oksensi ja yrittää sitä piilottaa. Meni jo. Joku aparaatti pitäisi rakentaa, mihin saisi skeletonin niinkö träpättyä ja sitten voisi 50 metrin päähän mennä ja sieltä koittaa se snipaa. Mut joo, sitten, endiin 9 sydämen verran vahinkoa. Timantteja sinulle, 100 päivää pelata, 30 smaragdia, villaa, uilaavassa. No, mennään nyt yksi kerrallaan. Tässä oli tää ihan ensimmäisenä meillä tää sijalle satula ja sitä rataa, niin voitais sitä alkaa tässä nyt miettimään. Joten, onko meillä tässä possuja jossain? Ja onko meillä satulaa? Mä en tiedä, onko meillä satulaa, ollaanko me semmoista löydetty. Tsekataanpa, onko meillä shadleä. Onhan meillä, loistavaa. Kaksikin kappaletta Otetaanpas tuosta yksi matkaan ja me haluttais varmaan, mitä mulla kaikkea ensoita tuo kamaa täällä on? Saaliin kerääminen ykkönen ja tehokkuus särkymätön. Täällä mulla oli varmaan onni jo. Eli ihan hyvät kamat mulla täällä on. Ja mulla oli se varmaan viimeksi tässä kesken, että mä tein lisää miekkaa, että mä pystyn. Ja siellä oli muistaakseni spawneri, XP-farmi mä olin muistaakseni tehnyt. Ja siellä mä ajattelin kerätä XP:tä. Se on kans yksi juttu, mitä täytyy jossain kohdassa sitten tehdä, mutta varmaan haluaisin, tossa on meillä onkivapa, onks meillä porkkana? Meillä ei varmaan oo porkkanaa, mä luulen. Onhan meillä porkkana, kato perkole. Otetaan tosta yksi porkkana, eikö se iäikuinen vanha juttu ollut, että pystyy tehdä tuon, pistää porkkanan kiinni, tehdä siitä tällaisen porkkanakepin, ja tällä me voidaan varmaan ohjaa sitä sikaa, ja assume. Se oli keino ratsastaa silloin aikoinaan ennen kuin hevosia edes oli koko pelissä, niin en kyllä hirveästi itsestä ennen harrastanut, mutta se oli ihan
se oli juttu silloin. Tota, me nyt koitetaan etsiä varmaan possu jostain ja saada ohjattua se tota korkealle, no, jollekin letkelle, että me saadaan hypättyä sillä alas ja se ottaa vähän damagea, joten etsitäänpä bossu jostain. Nonni, hello! Tuotta, otapa tuosta satula ja minä nousen ratsaille ja sit lähetään tota... Etsitäänpä jostain semmonen... Mun pitäis olla varmaan 3 korkea pudotus. Itseasiassa se on paljon helpompaa, jos mä vaan niinku... Mistä mä nousen kyydistä? Noin. Varmaan paljon helpompi, jos mä vaan ite tästä semmosen niinku tekasen. Tää on taas vähän en muista, siitä on kauan aikaa, kun mä oon pelannut pleikkarilla taas minee, niin nää kontrollit tulee silleen suht kohta tota selkäytimestä, mutta pikkusen pitää, että se flow tulee taas päälle, niin pitää pelata pikkusen aikaa. No joo, eiköhän me tuo, that will suffice. Tuota, noniin. Ja, missä se mun kuoppais oli tuolla? Noniin, that should be it right. Mä syötin vissiin sille, voinko mä syöttää tän sille? Ei, se vaatti damagea jostain syystä tai kepukka. Hei, get me out. Saanko sen satulan sulta, hei? Kip, satula, hei. Ei, mun pitää tappaa sut oikeesti. Ehkä musta ei oo siihen. Mä jätän tota... despawnaaksä, jos sulla toi satula on. En tiedä, mä voisin ottaa sut kyllä mukaan. Mä en raski sua jättää. Mä en raski tappaa sua, enkä mä välttämättä haluu jättää sulle sitä satulaa, joten eiköhän me... Mä en saanut sitä trofia. Eiks mä tehnyt sitä niinku tarpeeksi? Mä tsekkaan vielä tosta, mulla on tässä mun toisella näytöllä on lukee vielä niinku, tota, tarkemmin englanniksi. Use a saddle to ride a pig, then have the pig get hurt from a fall damage when riding it. Eiks tuo niinku oo ihan done? Tossa on kyllä toisaalta 14 kommenttia tossa mun screenshotissa, että siitä on ollut discussionia. Mäpä käyn katsomassa, koska saattaa olla, että siitä on juttu, että itse asiassa... Joo. Mä en jaksais käydä tarkistamassa. Mä oletan, että kyse on siitä, että se ei toimi, jos sille pitää porkkanaa. Mä luulen, että se on näin. Mäpä teen sillä tavalla, että... Mä teen tämmösen... Tota... Että periaatteessa mä en sillä sijalla voi mihinkään muualle tippua. Mennä kuin tonne kuoppaan. Joten tota... Mä en tiedä, miten se AI toimii, että suostuuko se edes niinku tota... menemään tuosta, mihin se possu jäi. Hello! Siellä! Niin. Jos tää nyt ei oikeesti toimi näin, niin mä tsekkaan sen netistä, että onko siellä jollakin ollut jotain hyviä ohjeita tähän. Koska mä tosiaan luulen, että kyse on siitä, että mä en saisi käyttää tätä porkkana juttua. Tota. Noniin, nyt. Okei, nyt ollaan täysin niinku sijan varassa. Mee minne, jos tuonne kun mentäis tuonne tota... Hei, tuonne eteenpäin. Haluatko sä niinku liikkuu mihinkään, kun mä oon ratsailla? No. Mä venaan tässä ja samalla tsekkaan sitä nettisivulta, että mitä tästä trofista on sanottu. Siellä ei ollut ainuttakaan kommenttia siihen liittyen, että se ei tota toimis tällä setupilla. Mut siellä oli se oli vaan täynnä semmosia kommentteja, että kuka ei löy satulaa. Et hei tota, onks jollakin maata, missä on satula. Tota, mä teen tästä pudotuksesta vähän tota... Koska sen ei pidä kuolla sen possu, vaan sen vaan pitää ottaa damagea, niin tota... Kokeillaanpa... Tuo on syvää, mä en tiedä tota... Toimiks et jos mä niinku työnnän sen alas ja sitten menen kyytiin? Tuo oli aika clean itse asiassa. Jos jonkun pitäisi toimia, niin tuon pitäisi toimia. There we go. Joo. Epäilykseni osuivat oikeaan. Itseasiassa jääpä possu sinne kuoppaan. Mä tuun kyllä hakeen sut sieltä, don't worry. Mutta tässä ottaa ehkä sen name tagi, että se ei despawnaa tai jotain. Pitää mennä kotia ennen kuin mä kuolen jollekin möröille tässä reissulla. Good night. Mä nyt toivon, että se possu ei oo despawnannut. Hei. Kun mä pääsen takaisin. Au. Mä kuulen röhkintää täällä, sitä ollaan. Noniin, tota... Aika ois lähteä. Au. Tota... Aa, se on puskinut pois sen kyydistä.
Hei, tota, lähetääks meille? Hops. Matkaan, uljas ratsuni. Okei, okay, we are home. Tota, määpäs. Tuppa ihan itse sisälle asti. Ansaitset kyllä. Hei, tänne. Voisi vaan houkitella sua tällä kepillä. Voin. Come here. Saat tulla tänne. Tota, saat nyt virallisesti tota, lemmikki. Hei, katti. What up? Tota, mulla oli eikö mulla Anvil täällä jossain? On. Elikkä täällä mulla on aika monta neintäkiä itse asiassa. Mä voin vaan niinku käyttää yhden, eiks niin? Joo, voinhan minä. Eli, tota, mitä sä niinku duunaat? Who knows? Tota, tästä nimilaattaja. Mikä on meidän uljaan ratsun nimi? Mä muuten niinku pyytäisin teitä jättämään niinku teidän, no hei vain, tota, jättämään nimiehdotukset tota, kommentteihin, mutta mä vähän pelkään, että tuo possu saattaa despawnata ennen seuraavaa jaksoa, niin tota, mun pitää varmaan keksiä nyt sille nimi. Mikä sen nimi on? Itse asiassa mun ei tarvii sitä edes miettiä. Tota, hänen nimi luonnollisesti. Onko mulla ääkkösiä? Jos mulla ei oo ääkkösiä, niin mä oon vähän surullinen. Mulla ei varmaan oo ääkkösiä. God damn it. No sit mä oon vähän surullinen, koska hänen nimi olisi ollut Pötkylä, mutta pitää se nyt varmaan sitten pistää vaan, se on Pötkylä. Noniin, that's how we roll. Yes. Ja sinut ristitään virallisesti Pötkyläksi. Terve, siinä tässä saat hillua tota talossa. Sä pääset periaatteessa kaivokseen. No, jos se haluaa kaivokseen, niin se saa mennä kaivokseen. I mean, mitäpä minä häntä estämään. Periaatteessa, kuinka niinku, oh, Herran Jumala täällä. kuinka julmasti se nyt onkaan sanottu, niin tota, Pötkylällä ei minulle periaatteessa tämän trofin jälkeen mitään sinänsä arvoa ole, joten jos hän päättää kaivaukseen mennä seikkailemaan ja kadota sinne, niin by all means, mutta tota, minä nyt annoin hänelle kodin pään päälle ja silleen, niin ehkä hän on mulle sitä kumminkin kiitollinen. Mutta mikä on meidän seuraava trofi? Let's see. No siis, periaatteessa me voitais tota lähteä grindaahan tätä varten, tätä raiteillaan, että me saatais tota rautaa tarpeeksi, että voidaan tehdä niin pitkä tota rautatie, että saadaan tää tota tehtyä. Joo. Kyllä, se on yksi vaihtoehto. Ja sitten tota, sinänsä tää kaksintaistelu jousin, tuo pitäis vaan rakentaa joku sellainen juttu, mihin mä saan räpättyä skeletonin, niin että mä voin sitten ampua sen periaatteessa ilman huolenhäivää. Joten tota, mä luulen, että me lähdetään kaivamaan rautaa, I assume. Ja tai sitten jos kun tulee yö, niin voitais koittaa saada skeletonia johkain. Periaatteessa voitais, en mä tiedä, en mä varmaan name tagia tarvi. Hei Pötkylä. Tota, mä luulen, että mun ei tarvi yrittää saada sitä skeletonia sillä tavalla, että se ei katoa, koska ei mulla siinä periaatteessa niin kauan pitäisi mennä. Mutta paljon mulla on rautaa niinku valmiiksi. Mä voisin itse tehdä laskutoimituksen siitä, että kuinka paljon rautaa on mulla täällä vähän. Voisin nyt koittaa laskea, että paljon rautaa mä tarvin siihen, että mä saan tehtyä niin pitkän vuodistoradan. Olettaen, että mä laitan, mikä olisi niinkö semmonen noin arvio, että kuinka monta niistä rautatiestä sitten on powered reillä. Ja tota, siinä tulee olemaan mäkiä, niin mä oletan, että joka viides. En tiedä, onko se vähän turhan paljon. Sanotaan nyt joka kuudes on power rail. Mä teen nyt nopeet laskutoimitukset tässä. Okei, laskutoimitukset on tehty. Ja suurin piirtein give or take niin kuin jotain. About 3 stackia rautaa ja stackki kultaa tarvitaan niihin raiteisiin. Joten se ei tässä tapauksessa mitään muuta tarkoita kuin sitä, että me lähdetään tästä maan alle. Meidän mättö ja onni hakuillamme ja sillä lailla. Mä teen varmaan tästä, mä en tiedä kuinka kauan, kyllä mä luulen, riippuen toki RNGstä, hei juokse nyt, come on, niin riippuen toki RNGstä, että kuinka paljon me sitä rautaa löydetään, niin
en tiedä, että tuunko ihan kaikkea tota tänään ehkä kaivamaan, en tiedä. Riippuu tosiaan. Mutta täältäpä, mihin mä nyt on menossa, hei? En mä tänne varmaan alun perin halunnut tulla. Mä tulin nyt ihan eri reittiin. Tää ei ollut mun tarkoitusperä. No, mutta joo, täällä on meidän kaivos, mies. Me lähdetään tästä hakkaahan johkain suuntaan ja mä teen varmaan tästä jonkunlaista tota hyper-duper-montagea kaiketi. En tii, ei se on muuta kuin haggu heilumaan. Oho, katoppas, don't mind if I do. Olipa siinä peräti 4 dimankia. No, se on aina kotia päin. Oho, kato, kato, siellä. Ops, hello, hello, no niin, actionia. Tota. Tuo on sitten toinen spawneri, minkä mä löydän tähän tota maahan. Eikö sua kiinnosta mun olemassaolo? No, nyt kiinnostaa. Thank you. Tota sit pitäis saada nää täältä. Soihtuja. Okei, tässä on tää hyvä. Ei oo sitä combat-systeemiä, mikä uusimmassa Java-editionissa on, vaan on tää vanha spämmimis. Combat-systeemi, loistavaa, ei tarvi käyttää aivoja. Pistetään vähän soihtuja sinne tänne, että tsekataan mitä me arkusta. Herran jumala, mä oon löytänyt ison luolasysteemi oikeesti. Jestas, milloin, jaksaks mä tutkii tän kaiken, okei? Okay. Nimilautta, that's tota, off use. Luita ei kine, melonisiemenet, mä en muista onko mulla näitä. Nyt ainakin on, jos ei ollut aiemmin. Satula, voidaan me ottaa mukaan, mä tota joudun tehdä kyllä crafting tablein nyt ja tota tähän mun hiilistä. Misäs täällä on? Täällä. Kivihiili. Yes. Kaikki hiilet tulee kompaktisti ja samoin tähän myös redstonelle, niin säästyy tilaa. Tämmönen vinkki kaikille teille Minecraftin pelaajille sinne tota niin, tämä on toimivaksi todettu tapa säästää inventoritilaa pitkillä kaivureissuilla. Tästä mä tota, mitenköhän mä merkkaisin tän paikan itelleni ylös? Mä mietin, jos mä haluan palata tänne joskus tekee tästä yli niin kuin toisen XP-farmin tai jotain. Periaatteessa mä teen itseasiassa ihan sillä tavalla, että mä tota, miksi mun soihtu tos meidän päällä, okei? Okay. Tota, mäpä kaivan tästä. Vai kaivanko suoraan? Ei, mä itseasiassa merkkaan vaan koordinaatit itselleni ylös. Tota, ai niinkö se näkyy kartassakin, aivan. No tota. Miten, mihin mä merkkasin noin koordinaat? No, mä nyt lyön ne itselleni tänne niinku johkain notepadin ylös ja pistän ne tyyliin sitten myöhemmin basessa johkain kylttiin tai jotain. 3-2-2-2-3-64 spawner. Kyllä, no niin, se on meillä tuolla ylhäällä ja nyt voidaan jatkaa meidän tota seikkailua. Aika paljon rautaa on jo, reilu stäkki. Periaatteessa mulla nyt on rautaa sen verran, mitä mä tarvin niinkö puhtaasti niihin reileihin vaan, mutta mä en halua käyttää mun joka ikistä tota poloista rautapalaa niin tota niihin, niin itse asiassa mäpä taidan jättää tänne, mä tuun tänne myöhemmin uudelleen, niin mä jätän tänne nää kaikki lootit. Vähän muutakin ylimääräistä paskaa, niin mulla on inventorissa kivat luola-äänet. Niin on inventorissa tilaa. Jes, tuun hakemaan nuo sitten täältä myöhemmin, kun mulla on koordinaatitkin ylhäällä. Ja no, siitä. Kulta. Jonkin verran tarvithan kultaa kaiketi vielä, joten se on periaatteessa se, minkä takia me täällä vielä ollaan, mutta ei oo mitään ongelmaa, meillä on niin paljon vielä tutkimatonta luolaa, kun minkä mä löysin tää kiva pieni luolaverkosto on oikeesti aivan massiivinen, niin kyllä täältä varmasti
löytyy vielä. No hätä. Wait, what the fuck? Toinen Spavner ihan vieressä. Siis mähän en oo kaukana, siis mä tulin täältä. Tässä on Spavner ja täällä heti kun mä jaksan juosta. Täällä on toinen. Niin kuin Jesus, okei. Okay. Tästä mä voin tehdä kuulkaas tupla XP Spavner setupia. XP tulee niinku like never before. Jestas, tämähän on siisti, okei. Okay. Nyt on vielä suurempi syy jättää ottaa noin koordinat muistiin musiikkilevyjä. That's always cool. Mä jätän edelleen nää kaikki lootit tänne. Ja tuun hakemaan ne sitten joskus myöhemmin, kun mulla ei oo inventori täynnä kiveä ja rautaa ja muuta semmoista. Sen takia mä, tai voit ihmetellä, että en osaa puhua. Saatatte ihmetellä tota varmaan, että minkä takia mä säästän kaiken tän cobblestonen mun inventoriin, koska sehän on sille nyt ei sinänsä mitään ihmeellistä tee periaatteessa, koska en mä tässä maassa aio mitään hienoja linnoja välttämättä rakentaa se, jos se pääagenda. Niin, mutta achievementti oli, että mun pitäisi louhia koko inventori täyteen cobblestonea. Ja hei! Nyt tuli kivat poisonit sieltä, mä jaksan ottaa miekkaa esille, mä pieksän sut vaan hakulla. Wait a second. Kolmas? Miten näitä on näin saakelin paljon? Siis tää nyt on verrattain vähän kauempana, mutta onko oikeesti mahdollista, että mä voisin lyödä tripla tota XP farm setupin käyntiin? Toivottavasti yltäis niinku tota act tai spab tai tota tuo range ois. Kuinka kauan tää poisoni kestää? Hello? En halua kuolla tähän oikeesti. Aha, sieltä tulee jengi. Noniin, nyt loppu pois. Mä toivon, että se on oikeesti tarpeeksi lähellä, että mä voisin tehdä tripla tota XP farmisetupin. Se olisi niinku se olisi aivan niinku ennennäkemätön juttu. Tosta tähän muutama soihtu lisää, thank you. Okei, tää on ehdottomasti kyllä paikka, mihin tullaan niinku tota tullaan tänne uudestaan vielä käymään ja tekehän tästä ainakin se tupla XP farmisetuppi, mutta ken tietää, voisiko tästä tehdä sitä tripla XP farmisetuppia. Siis se olisi niinku, niitä zombeja tulisi oikeasti siis niinku ihan jumalattoman paljon. Oho, mikäs se siinä? Siitä irtos meille 2 maragdia. No, se on yhdessä achievementissa eteenpäin, joka oli nimeltään louhi X määrä smaragdia tai josta. Kato! Another bonari for me. Thank you, thank you. Paljon tästä meille irtoaa? Sitä irtoaa 24 meillä on jo. No, en tullut hakemaan, mutta en myöskään kieltäydy. Älä sano. Neljäs? Ihan oikeesti. Ja tää on Spider Spavneri. Siis tässä on oikeesti varmaan niinku tyyli 50 blogin niinku etäisyydellä 4 Spavneria. Tässä kyllä arkun arkkua. Ja mulla ei oo soihtuja enää, eikä mahdollisuutta tehdä enää soihtuja. Tää taitaa merkkaa vähän tämän kertaisen reissun pääpistettä. Tuosta vielä muutama rauta messiin. Mut siis ihan totta. Tää on siis joku pleikkari kolmosen maailmageneraation oma juttu. Että koska maailma on niin pieni, niin siihen pitää mahduttaa tyyliin X määrä spavnereita. Niin sit ne vaan niinku on ängetty tälläin niinku aivan super lähelle toisiaan. Joka on aivan ihmeellistä mun mielestä. Mutta okei. Joo. Täällä oli vielä, muistaakseni täällä oli vielä pari kultaa tässä mulla matkalla takaisin. Ja mulla nyt kultaa ei mitenkään niinku sen ihmeellisemmin oo. Mulla joku vajaa puoli stackia. Mutta pitää nyt vähän, mulla oli aika niinkö mä annoin aika paljon siimaa siinä mun arviossa, että kuinka paljon mä niin tännekin päin periaatteessa jatkuu tää reitti vielä. Jaa, tässä oli jo kultaa. Okei, mä en edes huomannut tätä. Mulla ei soihtui, mutta ei se mitään. Otetaan tästä vielä
muutamat kullat talta ja lähdetään sitten takas ylöspäin. Siinä jatkuu. Joo, tää luolasysteemi on aivan niinkö äärettömän suuri. Että tota, tässä vielä riittäisi tutkittavaa. No niin, täällä tää mun reitti onkin. Jes, en edes eksynyt pahasti. Riittää tutkittavaa vielä kyllä toiseksi, ellei kolmanneksi reissuksikin, mutta joo, tonne kyllä tulhan siinä mielessä kans takaisin, että täytyy hyödyntää noita kaikkia spavnereita, ja mä haluan yrittää saada siitä ja jonkunlaisen semmoisen tosi siistin systeemi, mihin tipahtaa niinku yhteen paikkaan kaikki ne monsterit, ja siinä saa oikeesti expaa niinku valtavia määriä. Semmoista haluan koittaa. Pitää pikkusen katsoa, että tai muistella ja tutkia, että kuinka kaukana se spavneri saa olla, että ne ensinnäkin, kun ne pitää saada niin kuin jotenkin, niiden pitää spavnata, ja sitten ne pitää saada kuljetettua jotenkin yhteen paikkaan kaikki nätisti, niin se on sitten semmoinen projekti, jonka mä haluan toteuttaa jossain kohti, mutta tämä nyt, mitä kaivosressuihin tulee, niin siis tämähän oli aika onnistunut. Tervehdys, Potkylä, ja kaikki minun useat koirat täällä. Joo, meidän saldo 24 timanttia, ihan ok. Reilut 2 stackia rautaa, tosi hyvä. Kultaa menettelee 36 ja pari smaragdia ja vai emeraldia, mitä helkutti se, onko suomeksi smaragdi? En ole ihan varma. Emeraldiksi kutsutaan, mutta smaragdia vissiin suomeksi on. Okei. Me lyöhän tuota. Aha niin joo, mulla on täällä kans varmaan jotain. Rautaa, paljon mulla täällä on. No, oli mulla siellä pikkusen lisää tota. Sinne lyöhän kulta, kullat tulehan. Raudat myös. Tättärää. Mä voin lyö tosta yhden tuota hiilipalikan, koska sen periaatteessa. Wei, tämä ei ole muuten rautaa, tämä on mukulakiveä. Yps. Nää näyttää niin kaikki samalta nää tota blokit tässä mine. Väärä nappi tässä minä versiossa, kun on kaikki tämmöstä ihme pikselimössöä, niin mä en saa selvää, mikä on ironiaa, mikä cobblestone. Tota, onks mulla cobble stacki tässä? Siis cobble on cobble arkku. Täällähän mulla on vaikka kuinka paljon tavaraa. Niin mun mielestä oli siis tämä achievementti siitä, että on koko inventori täynnä cobblea. Mä tarkistan sen, että miten se niinku käytännössä toimii. Tota, missä se täällä on? Mine 1728 cobblestone and place it in a chest. Ahaa, okei, elikkä mulla pitää olla täysi chesti cobblestoneja, kait. Mä luulen, että I guess I did it. Ei sen tarvinnut missä siellä ihan täysi. Ei siinä, ei tarvitse tuota miettiä enää, ei tarvitse enää säästää niinku kaikkia cobblestoneja, mitä mä mainailen. Okei, selvä, tota. Joo. Mä luulen, että tämä oli tällä kertaa tässä. Seuraavassa osassa mä luulen, että miksi tuossa on paljon rautaa. Mä luulen, että me lähdetään seuraavassa osassa ehkä rakentamaan tätä rautatietä, possibly. Ja mä jossain tulevassa jaksossa menen tonne tekemään sitä hienoa spawner-setupia ihan vain. Myös senkin, siinäkin mielessä, että me tullaan tarvimaan siis expaa ensontaamiseen vielä ihan reilusti. Mutta myöskin siinä mielessä, että tota, mä haluan oikeasti koittaa semmoista järkyttävää usean spawnerin setuppia. Mäpä vielä lyön nämä kaikki tota, tänne hienosti arkkuihin järjestykseen kaikki. Timanttia 40, sillä kyllä pärjätään jonkin aikaa. Tuota, nää mä voisin tästä koittaa vielä tehdä semmosiksi blogeiksi, niin me säästetään tilaa sitten kunnolla. Joo, ihan tuota pienoinen hetkinen tästä sieltä. No tähän sitten näistä lapiksestakin, koska sitä sekin vie sitten yllättävän paljon tilaa, kun sitä vaan kertyy ja kertyy ja kertyy. Siinä mistä meillä onkin. Okei. Joo, ja sitten vielä tuonne. Noniin. No löydän nuokin vielä. Joo, se on varmaan, mulla nyt periaatteessa takki on kultaa, että se saavutettiin se, mitä haluttiinkin. Mikä helekutti tuo oli? Se oli varmaan joku Drowned, joka vaan päätti kuolla tuohon meidän portaille tai jotain vastaavaa. No joo, tämä oli tällä kertaa tuota tässä. Kiitti kaikille, kun olitte jälleen kerran mukana. Kertokaa kommenteissa, mitä olette mieltä, ja jos teillä on jotain tota asiaa. Ihan siinä kommentti, no sitähän varten se kommenttiboksi on. Joo.
nähdään sitten seuraavina parissa, mikä ikinä se linnakään milloinkin se tuleekaan. Et se on sitten. Näkemisiin.